Ainaturalisti kouluopetuksessa. Ainaturalistilla voi kirjata luontohavaintoja älypuhelimen ja tietokoneen avulla ja saada muilta käyttäjiltä apua havaintojen tunnistamiseen. Samalla pidetään kirjaa käyttäjien omista havainnoista sekä tuotetaan havaintotietoa tutkijoiden käytettäväksi. Tässä videossa käymme läpi, miten ainaturalistia voi hyödyntää opetuksessa. Ainaturalist on julkinen palvelu ja kaikki siihen kirjatut havainnot tulevat heti julkisiksi. Paitsi tiukasti yksityisiksi merkityt havainnot, jotka eivät näy myöskään opettajalle. Tee tämä selväksi myös oppilaille ja kerro, että he voivat saada kommentteja ja neuvoja myös tuntemattomilta ainaturalistin käyttäjiltä. Tietosuojalakien vaatimuksen vuoksi alle 13-vuotiaat tarvitsevat ainaturalistin käyttöön luvan huoltajaltaan. Lupa annetaan ainaturalistissa luottokorttinumeron avulla. Tämän takia ainaturalist soveltuu parhaiten yläkouluikäisille ja sitä vanhemmille. Ainaturalistia voi myös käyttää lähiopetuksessa opettajan tai luokan yhteisellä käyttäjätunnuksella ja laitteella, jolloin koululaiset eivät tarvitse omia tunnuksia. Nuorempien oppilaiden kanssa voi käyttää myös Seek-sovellusta, johon ei tarvitse kirjautua. Jos ryhdyt käyttämään ainaturalistia opetuksessa, perehdy ensin itse sen käyttöön. Tarkastele, millaisia havaintoja lähiseudultasi on jo kirjattu. Asenna mobiilisovellus ja tee havaintoja. Katso, miten tekoäly osaa tunnistaa niitä. Näin saat itse paremman käsityksen ohjelman toiminnasta ja osaat neuvoa oppilaita. Kerro opiskelijoille ainaturalistin perusperiaatteista. Ainaturalist on tarkoitettu havaintojen tekemiseen villeistä ja vapaista eliöistä. Esimerkkejä havainnoista ja kuvista, joita ei pidä tallentaa ainaturalistiin. Puutarhakasvit, puistojen istutukset, huonekasvit, lemmikki- ja kotieläimet, kuvat, joissa näkyy tunnistettava ihminen. Sen sijaan pelkän käden tai sormen näkyminen kuvassa on usein jopa eduksi, koska se antaa mittakaavaa. Kuvat, joissa kohde ei näy tunnistettavasti. Esimerkiksi lintu, joka näkyy taivaalla pelkkänä mustana pisteenä. Tai kuvat, joiden tekijänoikeus on jollakin toisella kuin havainnon tekijällä. Esimerkiksi Wikipediasta kopioituja tai kirjoista otettuja kuvia ei saa lisätä ainaturalistiin. Sen sijaan esimerkiksi tällaiset helposti löydettävät ja kuvattavat havainnot ovat hyviä ja kannatettavia. Puut ja puiden rungot, paitsi istutetut puistopuut, pudonneet puiden lehdet, kivillä ja puun rungoilla kasvavat jäkälät, rikkakasvit asfaltin raoissa, nurmikolla ja teiden varsilla, hämähäkit, muurahaiset ja muut pikkujätökät myös sisätiloissa. Opasta oppilaita tekemään hyviä havaintoja. Ota kuva riittävän läheltä ja niin, että kohde näkyy tarkasti. Kasveja on yleensä helppo kuvata, kun taas lintujen tai kovin pienten hyönteisten kuvaaminen kännykkäkameralla on vaikeaa. Ota useita kuvia eliön eri osista. Esimerkiksi monien kasvien tunnistaminen pelkästä kukasta on vaikeaa. Mukaan tarvittaisiin kuva myös lehdistä ja kokonaisesta kasvista. Hyvä tapa varmistaa, että kuvat ovat oppilaan itsensä ottamia, on päättää oppilaalle tai ryhmälle nimimerkki tai symboli ja pyytää oppilaita laittamaan tämän mukaan kuvaan. Omaa nimeä ei kannata käyttää tietosuojasyistä. Kasvioiden teko ainaturalistilla. Kasviot voidaan koostaa ainaturalistin projektien avulla. Kukin käyttäjä voi luoda erilaisia projekteja, jotka helpottavat havaintojen käsittelyä ja tarkastelua. Esittelemme, miten projekteja voi luoda ja hyödyntää kasvioiden teossa. Luo ensin projekti luokallesi. Valikoista yhteisö, projektit, aloita projekti ja luo uusi koontiprojekti. Anna projektille sopiva nimi, esimerkiksi Koiramäen koulu 8A ja esittely. Kuvaile selkeästi, kenelle projekti on tarkoitettu, jotta ulkopuoliset eivät liittyisi siihen. Rajaa projekti sopivaksi kohdassa havaintojen vaatimukset. Projekti kannattaa rajata ainakin koskemaan vain tiettyä aikaväliä. Laita rasti ruutuun. Näytä vain projektin jäsenten havainnot. Kun olet luonut projektin, se näkyy valikossa kohdassa Yhteisö, viimeaikaiset projektisi. Projekti saa myös pysyvän osoitteen, joten voit merkitä sen kirjanmerkkeihisi. Projektin etusivulla näkyy uusimpia havaintoja ja tilastoja käyttäjistä ja lajeista. Klikkaa havainnoijaa kohdasta, josta avautuu luettelo projektiin liittyneistä käyttäjistä. Pääset tarkastelemaan kunkin käyttäjän tekemiä havaintoja käyttäjän profiilisivun havainnot kohdasta. Valitse ruudukkonäkymä ja näet nopeasti yleiskuvan käyttäjän tekemistä havainnoista.
Tarvittaessa voit myös vahvistaa havainnot tai kommentoida niitä. Ohje oppilaalle. Kun olet luonut projektin, ohjeista oppilaita liittymään siihen. Tässä lyhyt ohje, jonka voit jakaa oppilaille tarpeen mukaan muokattuna. Mene osoitteeseen ainaturalist.laji.fi ja rekisteröi itsellesi tunnus. Voit käyttää myös Google- tai Facebook-tunnustasi. Kirjaudu sisään. Liity projektiin menemällä osoitteeseen Tähän projektin osoite ja klikkaa sieltä oikeasta yläkulmasta Liity ja sen jälkeen Kyllä, haluan liittyä. Tee havaintoja. Havainnot tulevat automaattisesti projektiin opettajan nähtäville. Älä merkitse tunnistuksia toisten oppilaiden havaintoihin, ellei tunne lajia. Lisätiedot osoitteesta ainaturalist.laji.fi.